Morjes. Tässä Cerebro-Janne ja tämän videon aiheena on rationaalilauseke. Ja rationaalilauseke on vähän niin kuin rationaaliluku, eli siinä on osoittaja ja nimittäjä. Pitäisikö mun piirtää tänne jotakin? Eli rationaaliluku, esimerkiksi joku 7 8 tai 15 3 tai muuta. Ja eli siellä on osoittaja, otsa-osoittaja, otsa on ylempänä, nenä nimittäjä, nenä on alempana, eli otsa-osoittaja, nenä nimittäjä. Ja samaan tyyliin kuin meillä on rationaaliluvut, eli kokonaisluku jaettuna kokonaisluvulla, kokonaisluku jaettuna kokonaisluvulla, niin meillä on myös rationaalilausekkeita, eli esimerkiksi vaikka x plus 1 jaettuna x toiseen miinus 2. Vaikkapa tämmöinen. Se olisi rationaalilauseke. Ja tässä videossa katsellaan tällaisia systeemejä. Ja perehdytään asiaan käsitekartan avulla. Eli tässä meillä on käsitekartta rationaalilausekkeisiin liittyen. Eli ensinnäkin mennään tuolta vasemmalta alkaen, niin rationaalilauseke on muotoa px jaettuna qx:llä, missä nuo p ja q on polynomeja, ja toi nimittäjässä, eli alakerrassa oleva polynomi q, ei saa olla arvoltaan 0. Ja esimerkkejä rationaalilausekkeista esimerkiksi x plus 2 jaettuna x miinus 1, x toiseen miinus 1 jaettuna x plus 1, 6x plus 6 jaettuna x toiseen miinus 1, ja paljon muita. Katsotaan noita yksityiskohtia hetken päästä, mitä tuolla alempana on. Katsotaan sitten tätä toista haaraa. Eli rationaalilauseke on joko murtolauseke tai sitten polynomi. Jos se rationaalilauseke ei sievene polynomiksi, niin sitten sanotaan, että kyseessä on murtolauseke. Eli esimerkiksi tuolla tuo x plus 2 jaettuna x miinus 1, niin ei vielä tiedetä miksi, mutta se ei sievene polynomiksi, joten se on murtolauseke. Eli käytetään termiä murtolauseke. Eli rationaalilauseke on joko murtolauseke tai polynomi. Jos sievenee polynomiksi, niin sitten hyvä. Jos ei sievene, niin sitten käytetään termiä murtolauseke. No, rationaalilauseke ei varmasti sievene polynomiksi, eli toisin sanoen on varmasti murtolauseke, mikäli osoittaja on alempaa astetta kuin nimittäjä. Ja siitä esimerkkinä tuolla tuommoinen 6 jaettuna x miinus 1. Siellä on osoittajassa vakio, eli 0. asteen polynomi, ja nimittäjässä ensimmäisen asteen polynomi, ja näin ollen nimittäjä on korkeampaa astetta kuin osoittaja, eli yläkerta, ja näin ollen varmasti tuo ei sievene polynomiksi, eli toisin sanoen se on murtolauseke. Sitten jos puhutaan siitä, että minkälainen on rationaalilausekkeen kuvaaja, niin ensinnäkin siinä kuvaajassa on katkos siinä kohdassa, missä tuo nimittäjä, eli qx tuolta, saisi arvon 0. Ja se katkos on sen takia, että silloin tuo rationaalilauseke ei ole määritelty, kun se nimittäjä saisi arvon 0. Eli olipa se mikä tahansa joku xn syötearvo, joka aiheuttaa sen, että nimittäjäksi tulee 0, niin sen kyseisen xn arvon kohdalla, eli yläpuolella tai alapuolella kyseistä x-akselin kohtaa, niin on katkos siinä kuvaajassa. Näihin palataan vielä myöhemmin. Ja vielä pikkasen siitä, että miten rationaalilauseke sievennetään. Eli rationaalilauseke sievennetään kirjoittamalla osoittaja ja nimittäjä tulomuotoon ja supistamalla sitten yhteiset tekijät pois. Ja tämä onnistuu, mikäli osoittajalla ja nimittäjällä on ainakin yksi yhteinen nollakohta, niin sitä voidaan sievennellä ainakin sitten yhden kerran. Sitä voidaan itse sieventää niin monta kertaa kuin montako yhteistä nollakohtaa tai yhteistä tekijää sieltä löytyy. Voi olla myös sellaisia tekijöitä, joilla ei ole nollakohtia. Esimerkiksi voisi olla semmoinen tekijä kuin vaikkapa, otetaan x toiseen plus 2, tämmöinen näin, niin tällä ei ole yhtään nollakohtaa, ja jos osoitteessa nimittäessä molemmissa esiintyy sama termi, vaikkapa näin, että on x toiseen plus 2 ja
sitten siellä olisi joku toinen termi vielä, vaikka x miinus 1, näin, niin nyt voitaisiin sieventää osoitteesta ja nimittäjästä x toiseen plus 2 pois, ja jäljelle jäisi x miinus 1, eli polynomi. Eli tämä rationaalilauseke saatiin sievennettyä polynomiksi. Eli palataan tonne. Eli osoitteella ja nimittäjällä on ainakin yksi yhteinen nollakohta, tai sitten siellä on muuten yhteisiä tekijöitä, sitä ei nyt tuossa kentässä lue. Ja esimerkkinä sitten tämmöisestä, että on yhteinen nollakohta, niin vaikkapa tommonen, että on yhteinen nollakohta miinus 1, ja sitten saadaan tekijä tuolla noin x plus 1, ja sitten voidaan supistaa se x plus 1 pois, eli yhteinen nollakohta tuolla x plus 1 on nollakohta miinus 1, ja x plus 1 nimittäjässä on myöskin nollakohta miinus 1. Silloin saadaan yhteinen tekijä ja voidaan supistaa se yhteinen tekijä pois. Ja katsotaan vielä muutama hetken verran noita ensimmäisen haaran esimerkkejä. Eli alussa kun lähdettiin liikkeelle tätä karttaa tarkastelemaan, niin todettiin, että px jaettuna qx on rationaalilauseke, ja siitä oli esimerkkejä 3 kappaletta, mutta ei vielä katsottu, että mitä tuolla alla oli. Mutta nyt katsotaan. Eli ensinnäkin x plus 2 jaettuna x miinus 1, sitä ei voida sieventää, koska osoitteella ja nimittäjällä ei ole yhteisiä tekijöitä. Niillä ei ole yhteisiä nollakohtia, ja ne on molemmat ensimmäisen asteen polynomeja, niin sieltä ei saada mitään sievennettyä pois. No sitten on toinen esimerkki, x toiseen miinus 1 jaettuna x plus 1. Se voidaan sieventää, ja se sievenee tässä polynomiksi vieläpä, sen takia, että osoittajassa x toiseen miinus 1 voidaan muistikaavan avulla, eli neliöiden erotuskaavan avulla kirjoittaa muotoon x miinus 1 kertaa x plus 1. Ja nimittäjässä oli x plus 1 jo olemassa, niin sieltä saadaan x plus 1 supistua pois, ja jäljelle jää x miinus 1. No sitten viimeinen kohta oli tuo 6x plus 6 jaettuna x toiseen miinus 1. Ja osoitteessa, jos otetaan 6 yhteiseksi tekijäksi, niin saadaan tommonen, että osoitteessa eli yläkerrassa 6 kertaa x plus 1. Ja nimittäjässä oli x toiseen miinus 1. Ja se voidaan jakaa samalla tavalla kuin tuolla edellisessä tehtävässä osoitteessa ollut x toiseen miinus 1, niin voidaan jakaa muotoa x miinus 1 kertaa x plus 1 neliöiden erotuskaavan avulla, ja saadaan supistua yhteinen tekijä x plus 1 pois, ja jäljelle jää murtolauseke 6 jaettuna x miinus 1. Ja vilkaistaan sitten, miltä nämä 3 esimerkki rationaalilausekkeen kuvaajat näyttää. Ja siinä on ensimmäinen kuvaaja, eli x plus 2 jaettuna x miinus 1. Eli tuo vihreä kuvaaja tuossa, ja sitten tässä tämä harmaa katkoviiva on niin sanottu asymptootti, eli se on kohan tai x-arvon 1 kohdalla, ja se johtuu siitä, että tuolla nimittäjässä on nollakohta, tai nimittäjällä on nollakohta, x on 1. Eli tuo xn arvo 1, niin siinä kohtaa tuo kyseinen rationaalilauseke ei ole määritelty ollenkaan. Ja jos zoomattaisiin ulospäin, niin huomataan, että tuo kuvaaja lähestyy tuota asymptoottia, eli tuota katkoviivaa, lähemmäs ja lähemmäs, mutta se ei koskaan saavuta sitä. No katsotaan sitten tuota toista lauseketta. Siitä me todettiin, että se saadaan sievennettyä muotoon x miinus 1, kun jaetaan osoittaja tekijöihin ja sitten supistetaan sieltä yhteinen tekijä x plus 1 pois. Katsotaan, miten tuo näkyy kuvaajassa. Ja kuvaaja tulee näyttämään tavalliselta x miinus 1 suoralta, mutta siinä on yksi poikkeus. Ja se poikkeus on se, että siinä tapauksessa, kun xn arvo on miinus 1, eli juurikin se, mikä oli tuo nimittäjän nollakohta, niin tähän kuvaajaan tulee tuommoinen katkos. Eli että se ei ole määritelty, se alkuperäinen rationaalilauseke tuo noin, ei ole määritelty tuossa yhdessä pisteessä, kaikkialla muualla kylläkin, ja se on täsmälleen sama kuvaaja kuin x-1 suoran kuvaaja, tuota katkosta lukuun ottamatta. No sitten vielä tuo viimeinen kuvaaja, tai viimeinen rationaalilauseke, eli 6x plus 6 jaettuna x toiseen miinus 1.
Ja siitä todettiin, että se saadaan sievennettyä muotoon 6 jaettuna x-1. Ja se näyttää tollaselta. Eli sillä on asymptootti noin kohdassa 1, eli tuosta sievennetystä muodosta nähdään se. Ja sitten sillä on myöskin tuommoinen katkoskohta, niin kuin tuossa äskeisessä edellisessä kuvaajassakin oli. Eli alkuperäisen lausekkeen nimittäjällä x toiseen miinus 1 on 2 nollakohtaa, 1 ja miinus 1, ja nyt ykkösen kohdalle tulee asymptootti, koska se 1 on myös tämän muokatun murtolausekkeeksi jääneen lausekkeen nimittäjän nollakohta. Ja tuo toinen katkoskohta miinus 1 kohdalta, niin se tulee vaan tuohon kuvaajan yksittäisenä katkoskohtana tuolla tavalla noin näkyviin. Ja lopetan tämän johdantovideo tähän. Seuraavassa videossa sitten vähän esimerkkejä lisää, semmoisia laskuesimerkkejä aiheesta.